Rasmus Reijola ja maalivahtina Rokissa. Yliopistokiekon jälkeen niin agentin kanssa katsottiin mitä vaihtoehtoja on ja tää vaikutti niinku fiksuimmalta paikalta ja näin tän tosi hyvänä paikkana kehittyy. Et hyvät puitteet ja hyvä valmennus ja niin edespäin. No meidän fanit on mahtavia ja sitten hyvä joukkuehenki ja muutenkin mukava kaupunki. Se on kyllä ehdottomasti toi yliopistoajalta toi Frozen Fourin lopputurnaus Pittsburghissa, että se oli tosi hieno kokemus. Joo, mun esikuva on Rasmus Tirronen TPS:stä. No toivon mukaan ammattilaiskiekossa, että olisi kova halu päästä pelaamaan vielä tästäkin eteenpäin ja olla ammattilaisena vielä se 5 tai 10 vuotta. No kaikki kertoo kyllä aika huonoja vitsejä, mutta kyllä mä varmaan itse kerron kaikista parhaimmat vitsit. No äitille sanon, että kouluhommia aina, mutta myöskin videopelejä tulee pelattua jonkun verran. Videopelejä ja kouluhommia. Että pitää hauskaa, että kumminkin lätkähommat kestää vaan sen aika rajallisen verran aikaa ja pitää hauskaa ja paiski hommia ja katsoa, että mihin se sitten riittää. Tulkaa tietenkin Sankoin joukon kannustamaan ja sitten kannukirnu ja tavataan torilla.